Okei, taas täällä ollaan ja pelataan Minecraftia. Ja eka jakso, jolloin aloittaa yöllä. Tämä on eka jakso, jolla aloittaa yöllä. Niin on. Ja moro munkin puolesta. Pahoittelut siitä tokasta jaksosta, jos te olette sen kattonut. Että me säädettiin vähän huonosti se kamera. Niin. Et siitä ei kannata välittää mitään vittiä. Niin, että miten vitsin huonosti se meni, koska me sähelettiin se niin kuin vähän huonosti. Ei siitä sen enempää. Muistakaa myöskin tykätä, kommentoida ja tilata meidän kanava. Ja muistakaa myöskin kertoa kavereille. Niin. Koska se on meille tosi isoksi avuksi. Ja motivoi. Ja sitten jos te tykkäätte meistä, niin se motivoi meitä tekemään vielä enemmän näitä. Niin. No, mutta ei siitä sen enempää. Eli nyt saat tietysti nauttia videosta niin kuin aina. Niin. Kannattaa saat tästä nauttia tästä videostamme. Ja eikös muuta kuin altaa tappaa zombeja. Ja muita. No, mä teen leivän. Spidereita. Spidereita. Paitsi muista creepereiden kanssa on tyysä tapella. Ei kukaan ampuu. Se on bovittaja. Se on bovittaja? Missä on bovittaja? En mä tiedä. En minä tiedä. Kuole sinä. Minä inhoan sinua. Jossain täällä on bovittaja. Ei se enää ammu mua. Tänne spawnaa zombi. Noniin, nyt se ampuu. Missä sä oot? Enderman. Ai siellä. Saatkin mun edessä. Okei, tänne tulee zombikin. Tässä videossa me vaan niinku ollaan täällä, että me ei tehdä nyt mitään erikoisempaa. Ja niin muuten siitä edellisestä videosta, eli osa 3, että niin se, että me jätin sinne mainaamaan, niin siitä vaan pahoittelut, että tuossa on zombi. Mulla kuuluu rautaliiton osalle. Mulki. Mulla ei ole kenkiäkään. Mulla ei ole kenkiä. Mennä tekemään ne. Mä menen hakemaan mun omat kengät. Tai uudet. No niin, nyt mulla on tarpeeksi. Menetkö? Joo, menen. Se on huono tapa. Ai mennä toisen torppaan. Mulla on sitä itselle nahkaa. Varusteita ja kivimiä kannattaa. Lopetaanko tää video? Crafting taipale. Hei moi! Spider taistelee mun kanssa. Ei missä se on? Eli me ollaan nyt kuvattu tänä päivänä 3 videota peräti. Niin, jos mietitte, että tarkalleen. Jos tarkalleen sanotaan, no Universal tarkalleen, että se olisi niin kuin tammikuun 26. päivä 2015 ollaan tehty 3 videoa. Peräputkeen. No niin. Peräkanaa. Ja mun aeromekko niin kuin loppuu. meillä on aina joka videossa sanottu, että negatiivisia kommentteja ei kiitos. Tänään onkin spidereiden yö. Niin onkin, paitsi minä en enää kauheasti löydä spidereita. Katsotaan kuinka paljon mulla on juttuja. Ysti asioita. Hei, missä? Täällä on 2 zombia, jotka tappaa mua. Zombit tappaa sua. Ja mulla on 15 tommoista spiderista lankaa. Mitäs mä niillä tekisin? En mä tiedä. Mä en oo vielä tehnyt edes onkiakaan. Mä oon tehnyt vaan bovin. Että jos joku ei tiedä tätä englantia kauhean hyvin. Kyllä tietää. Kaikissa videoissa käytetään englantia. Ei ihan kaikessa. Käytetään. Tehdään semmonen video, jos mä ei puhuta yhtään englantia. Se on kyllä aika vaikeeta. Niin on. Pitkä aikaa mä aloitan syömään. Joo, me syötiin. No just jo, nyt tää meni pilalle. Ei, älkää haitatko, siis tässä on meidän isi tuli vähän häiritsevältä. Ei siitä sen enempää. Joo. Nää häiriöt on ja meidän hauskaa. isin häiritsemisen kunniaksi ja toivottais tälle videolle 10 tykkäystä. 50. Ei 50. saada sitä. Saadaan. Ei saada. Saadaan josta skarppaa.
skarppaatte, mutta ei kaikki skarppaa. Kuka ampuu mua? Ampuuko se sua vai mua? Koska mä oon paikallaan. Mä oon mun omassa kodissa. Kukaan ei ammu mua. Kyllä ampuu. Tai sit joku ampuu mua. Creeper. Mä en tykkää Creeperstä. Creeper tulee tappaamaan mut. Älä mene pois. Heippa. Kamaa. Jee, mä sain kamaa. 10 tästä riittää. Ei sitä enempää. 20. 10 edelleen. 20. 10 on ihan liian vähän. Onko? Ei jaksoa 10 on ihan liian vähän. Me ei olla muuten missään muussa jaksossa kuin ekassa ja tässä jaksossa pyydetty näitä tykkäyksiä. Siis et kuinka monta. Ei tarvitse pyytää Ei tarvitsekaan. Mutta minulla on tässä 2 skeletonia, että ne ampuu mua molemmat ja mä en nyt näe niitä. Elikkä mä menen nyt pakoon. Leipä ja mulla jäi paljon vähän siitä. Tattu 6 minuuttia. Joo, ja sitten älkää ihmetelkö myöskään meidän videoiden lyhyyksiä, että me joudutaan täyttää sellainen hieno lomake ja me ei sellaista halua täyttää. Tehdään sellaisia alle varttitunnin videoita. Niin. Ja sitten sellaisen... Ja sitten kun tää kameralla ei voi tehdä enää kuin 21, niin sille voi tehdä kuin 21 minuutin videoita. Niin älkää ihmettelkö, jos ne ei ole mitään maailman pisimpiä videoita. Jotta varmaan niin kuin silleen, että... Tiesittekö te, että... Masteran se PvP on hyvä jäbä. Niin. Tiesittekö katsojat, että mulla että Masteran se PvP on hyvä jäbä. Tiesittekö te katsojat, että mulla on dogi? Ei, koska ne ei ole nähnyt sitä, eikö on? On ne varmaan nähnyt. Ja no jos te ihmettelette, niin tämä minun oma kotini perustuu noidanmökkiin. Hei, tuolla on toi zombi. Se matki sen sitä arkkitehtuurista. Niin. Moi! Tuolla on zombi. Jos meidän äitikin tuli kotiin, että ei siitäkään kannata. Älkää välittäkö. Voi tulla vähän taustamelua aina välillä. Moi! Moi! Moi vaan kaikille. Moi vaan kaikille, meikäläinen Masteria. Tänään mun kaverina on Chupetsi ja me pelataan tänään Hunger Gamesia pitkään aikaan. Ei olla pelattu, mutta nyt me taas pelataan Hunger Gamesia täällä. Mä matkin Masteria. Se on Master. Mä teen tämmösen ihan huonon kaivauksen. Mä haluan vaan lisää kiveä. Hei, mitä? No, mä teen. Nyt mä tuun takas ylös, koska mä en ymmärrä, mitä mä teen. Mä rikon kiveä tässä. Siellä alhaalla. Mitä sinä rikot? Se nostaa ihan hirveästi. En mä tiedä. Mulla on ehkä nyt 9 stäkkiä kiveä. Miten mä tiedän? Tällä on kuvattu. Tästä voisi tehdäkin vähän lyhyemmän videon. Miksi tehtäis lyhyempi? Koska me ollaan kuvattu tänään 3 jaksoa. Joo. En ihan putkeen 3 jaksoa kuitenkin. Sulla ei oo edelleenkään niitä kenkiä. Ei ookaan. Mä oon onkinova. Mutta katsojat, sanokaa kommenteissa muuten, että näyttääkö mä tyhmältä, jos mulla ei oo niin kun mun Mä oon onkinova. että jos jollakin on... Hei. Mä oon onkinova. Sä oot onkinova. Että miltä te piittaatte, jos jollakin on jotain armoreita, mutta siitä puuttuu jotain, niin sanokaa kyllä, että... Koska minä haluan tietää, että miltä minä näytän. Te olette sen ammattilaisia, koska minä en yhtään tiedä, mitä minusta tykätään. Ehkä musta ei tykätä yhtään. Tykätä. Kyllä musta tykätään. Aina kerran kuin susta. Mistä voi tietää? Musta, koska mä oon paras. Et sä oot lukenut kommentteja. En mäkään. Se on parempi. Mitä sä päätteet? Agumaster. Mutta Agumaster on vähän parempi. Menen nopeasti vaan tänne kattoo yhden jutun, että onko täällä mitään uutta. Joku ampuu mua. Tässä kuka yrittää ampua mua. Oletko sinä siellä? Minä. Tuo on hyökkää minun kimppuun. Mene pois. Olen hyvin reilu isoveli. Yritän ampua pikkuveliä.
Tuu nyt sieltä pois ennen Tulen. kuin kuolet. Tää ei oo mikään mainausjakso. Mä tapoin vain yhden skeletonin. Voitais ruveta lopettelemaan, kun sä pääset sieltä ylös. Meillä on kuitenkin kuvattu jo vähän yli 10 minuuttia. 10 minuuttia 40 sekuntia. Se on tossa niin. Niin ollaankin. Ja sitten on taas täällä perinteisellä paikallamme, Ei, missä mä en oo vielä paikalla. täällä ollaan. Moro. Taas Iron Armoreissa. Ups. Niin, ja sit se olis perinteinen moro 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 moro. Ja heippa, nähdään seuraavassa taistelujaksossa. Ja tapetaan taas lisää zombeja ja skeletoneja. Ei pois! Heippa!